rakentaa tämmösen moottoripyörän. Ja moottoripyörä? No semmosen alhaisen budjetin caferacerin. Itse asiassa niin mä oon just sellaista miettinyt. Ei helkät, ihan oikeesti, mitä me tehdään täällä vesisateessa? Lähetään nyt kattiin kattoo niitä aihioita. Mun mielestä Itäkeskuksessa oli tosi hyvä semmonen, mikä se oli toi? Oliko se semmonen Suzuki Savage? Joo! Se oli se iso pyttynen 652. Ei helvetti. Se teho 6. Joo, nyt kohot ylös ja ei muuta kuin takaisin rantaa. My friend owe me money. I take bike, now I sell, then I get money. It's a very good bike. It's like new. You see? So, do you want to buy this bike, yes? We think. Okay, this is awesome bike. But how much? Look, this is Japanese quality bike. You see, this chrome almost shines. It's like new. 10,000 euros. What? It's a good price for you. It is quality. 1,000. 1,000 for this? You pay 1,000 for this shit? Okay, I take. We meet at Itäkeskus supermarket bank automat at night. I take money then, okay?